Jaha. Sorvivaalipallo, saatana. Ai niin tuolla, joo. Tuossa kuulostaa olevan porukkaa tässä ulkopuolella. Aha. Ai vittu. Mitä vittu? Ammuttiinko sua vai? Don't shoot. No. Oi. Fuck. Vitun mulkku. Vittu. Mistä se ampuu? Tuolla. Ei vittu. Noin. Sillä lailla tällä lailla. Mä oon tässä perse pystyssä. Oi vitun kyrpänä. Hei, puota itses alas. Ai vittu. Elä puotakaan. Joo. Elä puota. Niin, mä hyppäsin jo. Vitu. Elä kontta tänne ainakaan. Ei vittu. Miten tää voi mennä tälleen? Puota itse alas, mä olin hyppännyt. No. Vittu kun tässä ei saa itteensä revattua sillä. Losereita. Loser. Loser. Fucking nooby-dooby. Nooby-doob, fuck nooby-doob. The camping, camp. Camp nooby. Camp nooby, fuck you. Oi vittujen perse. Oliko se yksin muka toi jätkä? En mä. Ei oo. Ei, silloin joku sniperi, kato sillä se veti saatana ilman, kun se veti niin tarkasti sitten. Nyt noin just kyrvät, ei edes mitään voi puhua eikä mitään. Ei niitten kanssa, vittu kun ei niitten kanssa voi edes neuvotella jotenkin. Joo, ei se. Saatana Nyt otetaan ne uuskamat. Uutta seppälää. No ne, koeta pärjätä. Mä oon vittu kuseessa ainakin. Mä oon tulossa sinne päin. Joo, ne on ne pelaajat siinä. Jossakin siinä. Tässä ne on minun. Eikö sinäkö sinä oot siinä seinällä? Mä oon tässä, mä oon seinän toisella puolella. Ai Elää vittu, näyttäydy. tuolla. Elää Vittu. näyttä, tuu pois sieltä. Juokse ylitte muuri tänne. Tai jonnekin, me piiloon. Mä justiin, juu. Kierrä sieltä jostakin. Oi vittu se löytyi. Kierrä. No, Ei. kierrä, kun se oli tossa edessä. Missä ees? No ihan naaman edessä, kun mä hiilasin tossa. Oi jumalauta, nyt kohta niin kovin, ei perkele. Onko se sun ruumi? Oh. Eikö mä en näe edes. Missä se sun ruumis on? Siinä ihan suoraan edessä, siitä rappuset Hiljaa. ihan suoraan. Mikä helvetin rappu se? Ei, kun siis, mikä on siinä äsken, ihan suoraan, siinä missä on se, toi puu, niin silloin. Aha, nyt siellä on toinen sitten. Jaa. Ai saatana. Nyt tulee muuten kuuloa ja aika laajakkaasti. Mistä se ampuu tuo? En tiedä.
Tuntuu, että sieltä tuli kahdesta suunnasta kuuloa. Poikalle, että onko live? On live. Miten se katoppa nyt? Niin. Nice, Ei fucking jumalaat. Hacky, loser. KDB. God player. Nice. Fucking loser. Hackshit player. Hackshit player. Pitäisikö meidän alkaa Tetristä pelaa? Tetris taitaa olla meille ihan hyvä peli. Ainakin eri kenttä. Niin. No se ei mitään menettänyt onneksi. Ei niin, meni Anvili, missä oli Jätkällä kanssa, miksi sä älä kannastaa Anvilia matkassa, kun se on niin perseestä se ase. Mä laitoin vielä siihen jonkun keltaisen, jonkun sellaisen niin kuin osan kato kanssa, niin en mä kerinyt edes kertaakaan kokeilla sitä. Ja mähän lähti vähän niinku siitä, että jätkä jäi tonne jonnekin hevon vittuun luuttaamaan. Niin, tai poika laittoi tätä miinaharavaa. Sekin on ihan hyvä. Aletaan striimaa miinaharava. Ei perse. Kyllä tää vittu. Niin meni vittu. Vittu nää on unohtanut kyllä kaikki saatana mitä sä voi Nyt tehdä. ihan oikeesti mulla on vähän sellainen fiilis, että ei oikein aivot toimi niinku millään osa-alueella. Onko ne joskus toiminut? Ei, no ei nyt ihan 100%. Ei vittu. Osta noin paukkuja. Tulee tänne, paspa, mene ohitte. Älä liiku. En ammu. Nyt se menee onneksi ohi. Ja. Roketteri tulee sitten, ei jaa niinku päite. Eikä tuu. Tulee. Nyt se näki jonkun. Minut. No niin. Oi, nyt. Oi. Hyvästi, ystäväni. Nähdään. Älä nyt mun piilos. Hyvä. Mäkin pääsin etenee just niin kun se näki sut. Niin. Hyvä kun katsoo YouTubesta videoita, kun ne ottaa ton roketinkin ihan helpolla alas. Niin, ottaisit niin. Hei, siellä on sitä pelaajia siellä. Onko? On pakko nyt mennä tänne. Mikä on se korkea rakennus? Niin. Meinaa. Joo, mutta mä oon jumissa tässä, niin tää odottaa, että se lähtee tuon roketeen. Niin. Nyt Se oli ihan se niin. mun selän takana justiin piippas. Niin. Ei täällä ketään oo tässä korkeassa. Niin siinä. Niin, mä oon tässä. Mä tarkoitin sitä, varo se tulee se roketeri sinne. No niin, se näki sinut. Ei nähnyt. Ei Mistä se mukaan näki? Mä Ei näkin. voi Ei se nähnyt. Mä ajattelin kanssa, kun mä oon täällä ihan Jotakin sisällä. Siellä alkoi Juu. keltainen valo palaamaan. Joo. Äänestä kuuluu, että se on. Mä en pääse sinne, kun se kyttää koko ajan sinua. Sitä tornia. Jokohan mä nyt pääsen? Täällä on joku muu. Kyllä mä nyt taas. pääsen. Häh? Äsken oli joku käveli tuossa ulkopuolelta jossain.
Minä oon nyt tässä ylhäällä ulkopuolella. Joo. Pallukka näkyy se. Mua pelottaa. Apua. Kuka ampuu? Joku muu ampuu. Ulkona. Varo. Vittu näitä paskoja. Älä ala ampumaan. Eikö? Sä tulee saatana... Niin. Älä ammu vittu. Sulla on jo äänenvaimenninta. Se vitumainen jysi. No niin, nyt sieltä tulee joku ylhäältä. Hyvä. Kohta se lähtee, vittu, kun se tulee tosta ovesta. Tulee tänne. Mihkä sä lähit jo? Tässä sun selän takana, perkele. Vittu, mä ajattelin, että mä otan vähän tännemmäksi, niin... Toi oli vähän huonopa. Laitat sä miinaan siihen, laitoit. Laito. Mä ajattelin kanssa mikä siinä on. Niin mä oisin lähtenyt sit saman tien vittu siitä. Nyt Kato. Sait sen? Joo. Tuolla pelaaja. Vittu. Ylhäällä. Juu, niin on. Vittu kun se ei ammu tosta läpi. Tuu tänne vähän syrjään. Mä menen vähän tännemmäksi. Se lähti karkuun. Nyt se tulee tänne. Ammu se pois. Se ei saanut sitä. Ammu. Ammu. Vittu! Ai, millä sä ammut? Ketle, Tai mikä siis tuo pelaa. ratl... Ferro. Mulla oli free. No, mutta eikö sä saanut kettelen? En saanut. Miten sä puhut kettelestä En, itselle? no juu, mutta ei mulla oo kuin parikymmentä patiaa siihen. En mä vittinyt sillä. No. Vittu ei kevät. Persee. Miten voi olla näin Vittu, paska mutta sain mä pelaaja? sentään vittu tapettua se yöpelaa ja kokonaan. Niin, no. Ahahaha, vittu eipä päässyt saatana. Tänään mä kohta myyn ton tietokoneen maasta jo vaan joku vittu. Otaaks tää mulla niinku ikäpainatusa? Näin vitusti. En myönnä vielä. En myönnä. Ei muuta kuin free, uudelle free. Joo, free. Rikkilee. Satanaa mä saanut. Itse asiassa mä en edes muistanut, että mulla on se saatana ketli tossa lähinässä. No niin, mä arvasin, kun sulla ei saatana jollain helvetin Täytyy ferrolla myöntää. vapaututtelee, Niin no, saatana. vittu kun se on niin Näyttäkö nää puhuit ketlistä, että no kylläpä sä alkaa sillä napsuttaa, niin ei vittu. Oo, mä saan ketli, Tuolla mun kun ei... helvetin rautakangen kanssa heiluu vaan siellä. Mulla oli parikymmentä panosta siihen vaan, että, mutta ois sekin ollut ihan Joo. parempi. Helikopteri jossain. Ei, miksi sä menit siihen kameraan? Ai siinä on kamera, kato. Moro. Ei oo enää. No niin, ja nyt se vielä, no niin justiis. Ohohoho! Vittu kun pitää kaikki taas itellä. Hei, mä tein hieno ukemia. Vitu ukemit sä täällä. Ainut oli, että tossa oli toi tiski edessä. Tästä on nyt panoksia. Eihän. No niin, juu. mitä panoksia Medium sai? ammoja. Eihän mä niille tee mitään.
Oliko tuo joku? Kuuliks mä vaan oikein? Tuolla. No niin, Vittu, hyvä, siinä on yes. toinen pelaaja, siinä on toinen pelaaja, siinä Joo. on toinen pelaaja. Okei. Se on tuossa, nurkalla. Tulee sieltä toista kautta, ei tuu, ei tuu, täällä nostaa. Äkkiä, tänne, juokse. Se nostaa. Ammu, se hiiriä pelaaja. Perkele, Juu. hyvä. No nyt tuu nostamaan. Kato. Jätkä kun mua Ei tässä oo nostamaan, mitään, kun ei perkele. mitään hätää, kato. No ei mitään, jätkäs munaan vaan tuohon. Nosta. Sä tulit mua nostaa, kun mä sanoin, että se pelaaja nostaa. Niin juu, okei. Fucking loser idiot. Älä nyt oo. Sä oot Vittu mä hakkaan. kauhean tuhma. Mikä se yksi menisi? Tuossa on, no tänne meni karkuun. Vittu. Kyllä nääkin oli ihan niinku... Ois kannattanut kuunnella, kun mä sanoin, että don't shoot. Niin, perkele, kun ei kuunnella. Vittu. Ei näillä ollut mitään. Tämä ei ollut ainakaan free. Tämä oli... Siis mun mielestä ei tuolla ollut yhtään mitään tuolla. Niin vois kyllä nyt... Kannattaa varmaan hiilata. Niin, sitä justiin. Eikä luutat. Hyvä, kun mä sanon, että se nostaa nyt sitä, niin jätkä Niin tuli mä kuulin jo, että nostamaan. nostan nyt. Jätkä tuli meikäläistä nostamaan. Ai luoja, onneksi toi oli yhtä paska kuin minäkin. Mä sain sen yhden nokattua itse siitä, se on punatukkuun se. Joo. Mihin ne meni ne pelaa? Joo. Eikö tässä ole poistumisjuttu, jos ne meni sinne lähellä? Niin, mutta miksei kuulunut ääntä? Niin juu, aivan muuten juu. No nyt jossain tuo kulpauki. Nordvesti. Tuolla. Haakkaat. Älä näyttäy. Ei. Älä liiku. Ei. Se on 2. Se näki. Näkikö? Näki. Ei. Ei nähnyt. Ei. Meni tonne. Toinen on. Kun toinen kantaa akkua, kato. Onko tuli irti? Tuli irti. Ammu. Häh? Jos sanotaan ammu. Häh? No kun mä ajattelin, että Häh? onks ihan oikeesti aletaan Häh? taistelee. Vittu me kuollaan taas kohta. Tuossa katolla. Oi, ai. Tuli päähän. Oh, vittu, mulla oli ase edellä. Ei, vittu. Se on siellä ylhäällä, varo. No vittu. Varo. Ei. No olisin voinut sanoa, että se on sun... Oh ei, kun siinä shit. on 2 pelaajaa. Oh shit. Cowboy. Freeloadaatiin. Ois sanonut, että siinä on 2 pelaajaa. Ei yhden mä näin vaikka. Sitten se toinen tuli siellä perässä, kato. Niin, mutta kun mä yhden tokkasin sinne. Oliko niitä 3 sitten vai? Mä nokkasin yhden siihen... Ai niin, sieltä sinne katolta. katolle, juu. Ei. Mutta en mä nähnyt, kato, kun se tappoi, niin mä näin vaan yhden ja sitten se tuli... Ja sitten mä sanoin sulle, niin sitten sieltä tulikin toinen perässä. Niin. Voi voi. Mä menen tänne. No ei vittu, tulee porukkaa san. No, tulee niin. Mä ammuin tuohon kaiteeseen. Vittu, mä heti sulle ranaatteja sinne vähän. Sori. Hyvä.
Mä otin Rocketerin vielä tohon. No niin, hyvä. Katoppa kun lähti vähän pelaajia. Se on ihan hyvä. Voit nauraa sinne tässä. Rocketer, hello. Nyt mennään, nyt mennään. vielä pois, kun mä konttaan täällä pois. Tää. Ei toi yksi, Älä no vielä niin, lähde toi tuonne. yksi, ei mä, kato kun toi yksi tuli tappaa mut tohon. No. Mun konttaamiset loppu siihen. Juniori. Bunvard. Se lähti se toinenkin. Ai lähti, hyvä. Yes. Ihan oikein. Joku yrittää ampua sua vielä. Oh yeah. Ai, et pääse. Ei ihan. Ahaha, loser. Ai saa. Se sanoo mun bitch. Ai ja. Sillä meni kans tunteisiin. Voi Se voi. meni varmaan vähän tunteisiin. Niin. Tunteisiin. Tididididi. Se olisi hyvä se biisi tohon laittaa. Se sanoo, Englanniksi. fuck you bitch. Niin, ai ja. Se sanoo, Ai san... fuck you bitch.